ilmastonmuutoksen torjumisessa kyse on myös ihmisen kokoisista ilmastoteoista. Meidän perheessä esimerkiksi puhutaan paljon siitä, miten matkustetaan, miten liikutaan, miten kierrätetään, miten syödään. Koska me asutaan kaupungissa, niin me voidaan aina valita myös joukkoliikenne yksityisautoilun sijaan, jos se on mahdollista. Se ei tarkoita, että meidän jokaisen tarvitsee ryhtyä vegaaneiksi tai meidän täytyy lähtökohtaisesti luopua kaikesta ulkomaanmatkailusta. Mutta omilla valinnoilla on merkitys ihan jokaisen ihmisen kokoisissa asioissa. Usein myös on niin, että meidän nuoret on paljon valveutuneempia näihin asioihin. Meidän lapset on syntyneet maailmaan, jossa on puhuttu ilmastonmuutoksen torjumisesta siitä lähtien, kun ne on ymmärtänyt asioista. Toisin kuin me, jolloin ne on paljon valveutuneempia ja usein aika myös ahdistuneita siitä, kun he miettivät, millainen tulevaisuus meidän planeetalla on. Niin kannattaa kuunnella meidän nuoria. Liikenneratkaisut ovat erittäin tärkeässä roolissa meidän ilmastonmuutoksen torjunnassa. Meidän pitää huoli, että meidän Euroopan vanhin autokanta muuttuu uudemmaksi. Veroinsentiiveillä meidän täytyy laskea uusien autojen hankintahintaa, jotta me saadaan uusia autoja markkinoille. Maaseudulla tarvitaan autoa jatkossakin. Kaupunkien rooli ilmastonmuutoksen torjunnassa on merkittävä. Kaupungit ovat suurimpia saastuttajia, joten kaupungeissa pitää myös ratkaista asioita. Joukkoliikenne on helpompaa kaupungeissa, kierrätys on helpompaa kaupungeissa, hiilivapaa lämmöntuotanto ja sähköntuotanto on helpompaa kaupungeissa. Ja tästä meillä on erinomaisia esimerkkejä muun muassa Lahdesta.